Mamma. Kun hyppää, niin pidä jalat tapeilla. Muuten hyppy voi mennä pieleen. Hyvä. Voit pitää jalat tapeilla. Tota ei ainakaan mennä. Nyt oli vähän liian hurja. Melkein kaadu. Onneksi pysyt pystyssä. Se oli isoin hyppy mun mielestä mitä sä oot ikinä tehnyt. Siinä on tommonen vaara, että jos jalat irtoo tapelta, niin se on helposti kaadu. Nyt kääntää ympäri. Tää on vaan niinku kaakotia. Äläkä aja ihan vitsi. Ei saa ajaa liian kovaa noihin hyppyreihin. Kun me vasta harjoitellaan. Otta tisikin kokeilemaan. Hei, minäkin otan sen. Kaako paikka? Joo. Oh. Hekku paikka. Silloin kun pidät jalat hyvin tapeilla kiinni, myös hyppyrissä ja ilmassa, niin se on turvallisempaa ja onnistuu paremmin. No. Se on ihan totta.